In my mind, what is Europe is a very hard question for a complete explanation. But I would like to say Europe is a place where derives a very bright culture. Yeah, where attracted so many people around all of the world. Eurooppalaisuus on mulle aika iso arvo. Sen lisäksi, että mä oon suomalainen, että mä oon pohjoismaalainen, niin mä oon myös kyllä eurooppalainen. Et kun mä kierrän maailmalla, niin eurooppalaiset näyttäytyy monille vapautena, se näyttäytyy rauhana ja tietyllä tavalla niin kuin välittämisenä. Eli se, että me ollaan onnistuttu luomaan joku tällainen kokonaisuus, jossa meillä on vapaa liikkuvuus ihmisillä, työllä, palveluilla, tiedolla, se on ihan mielettömän iso arvo. Mutta Euroopan unioni tietysti itsessään ei ole valmis. Siinä on paljon demokratiavajetta, sitä pitäisi pystyä korjaamaan ja uudistamaan. Ja sen takia eurovaalit on tosi tärkeä paikka myös äänestää. Mut kysyttiin tässä aikaisemmin, että mitä eurooppalaisuus tarkoittaa mulle. Ja mun mielestä eurooppalaisuus on hieno asia. Meillä on monta eri kulttuuria Euroopassa ja niistä meidän pitää olla ylpeitä kanssa pitää yllä. Meillä on myös tärkeää pitää olla hyvä talous ja sosiaalipuoli pitää myös olla kunnossa. Jos meillä on talous kunnossa, niin se myös tukee rauhan tilaa Euroopassa. Pour moi, la citoyenneté européenne signifie beaucoup de choses. Cela signifie que je peux me déplacer en Europe comme si j'étais chez moi. Ça signifie que j'ai accès à une richesse européenne qui est la diversité des langues, diversité des cultures. Mais en même temps, j'ai l'impression que la citoyenneté européenne est assez méconnue de la part des citoyens européens. Donc il manque encore, je pense, des efforts par l'Union européenne pour vraiment donner le sentiment aux Européens de se sentir européens. Well, I would say that for me, Europe is like a juxtaposition of diversity and unity. What I mean is that in Europe you have so many countries with distinctive languages and cultures, and yet you have the shared history. Like Frenchmen or Brits or Germans, they have their own languages and their characteristics. But you have, at the same time, you have some kind of link together. You have the shared heritage and history. Ja mitä mä ajattelen eurooppalaisuudesta? Mulle Eurooppa näyttäytyy edelleen sellaisena rauhanprojektina ja solidaarisuuden projektina. Mutta ehkä just nimenomaan minusta Euroopassa olennaista on se, että me ollaan sellaisessa prosessivaiheessa. Mä näen, että Eurooppa ei ole vielä mitenkään valmis. Mä haluaisin nähdä, että eurooppalaiset lähentyisi enemmän ja että se solidaarisuus vielä korostuisi kaikkien eurooppalaisten kesken. Että eurooppalaisuudesta voisi tulla sellainen elävä identiteetti meille eurooppalaisille on mulle iso toive. La pregunta es cómo me siento si soy europea. Y yo pienso que ser europea es beneficiarse de los países europeos. Por ejemplo, en el programa Erasmus puedo viajar por Europa sin tener ningún tipo de barreras y puedo estudiar libremente sin ningún tipo de impedimentos. Y bueno, acerca de lo que yo pienso sobre ser europea, desde mi experiencia lo que yo puedo decir es que estoy participando en un programa de estudios de índole europea y eso me ha permitido conocer otro país, otra cultura de una forma bastante fácil. Y no sé, también pienso que el hecho de pertenecer a Europa te abre las puertas internacionalmente y te facilita más oportunidades de trabajo.